Onko Nessu saanut uuden helun? Joo. Saan uuden lelun, niin. Se on ne rotta. Ota rotta kiinni. Joo. Anna kyytiä rata. Aha. Joo. Se on semmoinen lelu, missä on kissanruoho, catnip. Joo. Niin on. Leiki vaan. Leiki vaan. Aha, okei. Nes. Niin, siinä niitä on. Okei. Joo, sä saat pistää sen palasiksi. Hyvin siitä toi häntä, niin mulla lähti irti kokonaan. No, tää on tämmöstä justiin, että mulla on zoomi päällä. Tää on tämmöstä. Mä en tiedä, onko tää niinku enemmän hajoavaa, mutta toi niinku toi sitten, niin se hajoaa vielä enemmän pieniksi paloiksi. Varoit, et pure kieles. Ostin tommosen, missä noita on. Onko siinä nyt 6 noita? Tommosen kissa. Lelujutskan. Kun me oltiin sunnuntaina mammuttimarkkinoilla, niin siellä ei ollut, mun piti Nessulle. Mä lupasin, että mä tuon sille sieltä jotain, mutta eipä siellä sitten ollut mitään. Siellä ei ollut lelu. Joo. Koirille oli kyllä, mutta ei kissoille ollut mitään kivaa. Niin nyt sitten tosta lähi S-marketista sitten hain. Tämmösen. Joo, 6 niitä on. Tämmösen. Catnip-jutskan. Juu. Täältä. Tähän. Ja sille pitää ottaa ruokaa.